Nikomaan Santtu! Terveisiä New Yorkista, kattokaa ylös! Miten korkea building? Tiestikö, että New York on pikaruokaloiden paras paikka? Tänään me tehdään tieteellinen koe. Me eletään 10 kalorilla vs 10 000 kalorilla. Me ei tehdä tästä meidän arkipäivää, niin siksi mä syön 10 000 kaloria ja Niko syö 10. Vaan 10, miettikää 10 kaloria. Mä en varmaan voi syödä mitään koko päivänä. Molemmat uhraudutaan ja Santeri syö, Niko katsoo vierestä. Katsotaan mitä saa 10 kalorilla. 10 000 ei pitäisi olla hankalaa täällä Amerikassa. Ja nyt on kyllä tällä reissulla on tullut syötyä niin paljon, että pitäisi olla ehkä suht helppo. Viimeksi oli aika vaikee. Mä oon oppinut virheestäni, niin viimeksi aloitin makealla, niin nyt mä aloitan jollain suolasella. Kello on 10 aamulla ja lähdetään katsoa, mitä syödään aamupalaksi. Ai syön aamupalaksi. Niin, mitä Santeri syö ja mä ajattelin varmaan sitten Coca-Cola diettiä juoda koko päivän. 10 pisteen kysymys. Mitä amerikkalaiset syö aamupalaksi? Tuttu ja turvallinen tapa lähteä polkemaan tätä päivää. Eikä täällä saa vaan aamupalaa. Oot sä kirjiksi? Suunnitelmiin muutos. Täällä oli pelkkää kauheita aamupalaa, niin en suosittu. Mut onneksi 5 metriä eteenpäin ja siellä on Wendy's. No niin, täältä löytyy hampurilaisia. Täällä on hyvä, kun täällä näkyy kalorit kaikissa. Large. Baconator. Aika vähän 950. Miten mä saan muokittua sen? 950 kaloria vaan hampurilaisessa. Vaan. Teihin tarvitsi ehkä 10 sellaista näin. Niin, nyt mä sain 1500 kaloria siihen, kun mä otin viisinkertaisen pekonin. Viisinkertaisen kyllä. Ja sit vielä siinä on ranskalaisen 2040 kaloria. Katsotaan, mitä juomakka vielä luikahtaa. Tänään ei juoda diettijuomia tai minä juon. Mulle vaan. Large diet koke. 0 kaloria. 12:30 saalista video alkaa. Ja aamupalan aikaa. Mitä syö Santeri? Kattokaa. Jenkeissä mä oon iloinen siitä, kun täällä iso juoma on iso juoma. 400 kaloria siinä. Onks 4 juustoa päällä, 4 juustoa alla? Ja mitä siellä on? 8 pekonia. Niin. Tää kyllä maistus mullekin ja sullekin katsojat varmaan. Juusto ihan valuu, siitä jäi sun hampaisin kiinni. Nikeritsin aamupalana on Large Diet Coke. Nälkä on ja tuolla haisee toi pekoniini kyllä kelpais, mutta... Selvitään tästä vielä. Oho, purilainen. Purilainen korautettu. Se meni ihan suht kevyesti. Fakta, mä en hirveesti tykkää ranskalaisista näitä aika paljon. Large fries. Mieluummin olisin kameran tolla puolella kuin tällä. Tää on vähän niinku vaihdetaan elämiä part 2, että ha ho ho. 5 minutes later. En pysty syömään ranskalaisia. 2000 kaloria aamupala. Älkää lapset ehkä perässä, älkää syökö 10 000 kaloria päivässä ja älkääkä syökö 10 kaloria päivässä. So dangerous. Niin, molemmat on tosi huonosta. Seuraavaksi me mennään kauppaan, mihin mä oon aina halunnut päästä. Ja sieltä löytyy varmaan Santelille lisää ruokaa. Walmart! Täällä ollaan! Mä oon kattonut Laissa Coachin videoita, kun sä oon aina pelleilemässä Walmartissa, niin tänään Niko ja Santtu Walmartissa! Nyt soppaillaan, koska Santeri ostaa kaikki karkit ja herkut. Katsotaan mitä mä saan 10 kalorilla. Prismalta näyttää. Siis kattokaa oikeesti mitä näitten pakasteosastossa löytyy verrattuna Suomeen pakastehyllyihin. Jälkiruoka pakastepizzaa. Pizzaa. Ja sit löytyy hampurilaisia. Siitä vähän muroja. Tässä olisi varmaan se 10 000 kaloria, kun vetäisin ton paketin. Oikeesti. Joo. Siitä lähtis kilo M&M'sejä, peanut butter, 5100 kaloria. Miten voi olla? En tiedä. Sitten päästään juoma taivaaseen. Halleluja, halleluja. Jos tämän korautan, niin se on 1140 kaloria. 2 litraa. Mountain Lightning. Täällä ei ole Pepsi Maxi, vaan täällä on Pepsi Zeroa, Pepsi Light. Ja molemmissa 0 kaloria. Nyt lähtee kyllä testiin molempia yksi. Nikon juoma on löytynyt. Monster Zero Ultra. No niin, Oreo. Keksi hylly. Katsotaan, missä Oreossa on eniten kaloreita. Nyt löytyy voittaja. No. Megastuff, 2 keksissä 180 kaloria. Kyllä maistuu. Kohta mennään ihan helkuttelemaan. Menet, kelpais mullekin. Siis tää Walmart on oikeesti niinku Prisma, mutta varmaan puolet vielä isompi. Täällä on niinku ihan kaikkea, mitä voi vaan keksiä. Nyt on kärri täynnä ostoksia ja Nikon nälkä vaan pahenee. Mä oikeesti, mä tulen kohta kärttyseks jos mä
kohta ruokaa. Karttunen. Ota Snickers, tai se tulee munailonaa. Safety Sea Turtles täällä Jenkeissä. Nää ois mahtunut puolet vähempiin muovipusseihin, niin meille täytettiin varmaan 10 muovipussia. Tässä on yksi energiajuoma tässä. Niin. Ei mitään muuta, että kiitos. Nyt ollaan saatu takas meidän eeppiseen hotellihuoneeseen. Katsokaa tällainen. Tällä kertaa Niko jää tänne yksin itkemään surua, kun ei saa ruokaa. Ja Santeri lähtee hakemaan välipalaa! Joo. Joo. Onks nälkä? Joo. Olo on kun Suomessa olis. Täällä vaan rakeita sattaa. Mutta nytten donitsi hakemaan. Nyt on donitsia. Sitten äkkiä takas hotellille syömään. Siitä lähtee kohta. Osassa on vähän reilu 300 kaloria, osassa vähän vajaa 300 kaloria, niin ne on about 290 per donitsi. Näin unta ruoasta. Terveppä terve! Tervetuloa uuden haastevideon pariin. Tässä minulla on 6 donitsia, jossa on yhteensä 1740 kaloria. Kyytipojaksi Santeri nautiskelee punaisen Mountain Dewin, jossa on 280 kaloria. Eli lyhyellä matikalla yhteensä siinä on 2020 kaloria. Ja koska tämä on haastevideo ja minä melkein kilpailen Jesse Pynnöstä vastaan, niin tässä minulla on sekuntikello. Ainut vaan, että Jesse Pynnösellä olisi 20 kertaa enemmän näitä. Mietin, päivässä pitäisi syödä ton verran. Siitä nyt lähdetään, kuulkaas, kovaan ajoon. Toivottavasti jaksan syödä nää. Jesse Pynnönen, jos katsoo tätä videota, niin se varmaan nauriskelee, että 6 donitsia. No niin, tästäkö se nyt taas lähtee? Pitääkö tässä hengittää jotenkin alussa? Aika käyntiin! Hyvää. Tää on paha. Oikeesti. Kaksi takana, vielä hengissä. Maalissa 4 minuuttia 37 sekuntia. Keskivertoa huonompi suoritus, mutta tulipahan tehtyä. Seuraavaksi imastaan tässä välipalan välipala. Vähän riisesherkkuja. Kun noi vetää sen, niin se on 390 kaloria. Siis mä en oo ikinä syönyt noin paljon varmaan sokeria kerrallaan, kun äsken noita munkkeja, niin mulla on ihan huippas päässä, kun sokerit tuossa päähän. Tämänhetkinen kalorimäärä on siis 4000 kaloria. Tämän verran kun näitä syön, niin siinä on 390 kaloria. Helpolla päästään. Ja taustalla näette itkevän Nikeritsin. Hän on herännyt murheiden painajaisistaan. Heräsin kohtaan aamupalan aika. On Sir Energy Zero. Sitä ennen saatte taas nauttia siitä, kun Santeri syö. Okei, sun pitäis syödä 10 000 kaloria varten 147 tollista. Tässä kehuskellaan, että less than 1% juisee. Että loput taitaakin sitten olla sokeria. Nyt mä keksin huikeen idiksen, koska mä oon saanut kaloreita, niin mun pitää myös kuluttaa kaloreita. Noni. Eiköhän siinä ainakin 3 kaloria. Nyt jaksaa taas ottaa. Ei oo helppo. Lounas aikaa! Mitäs tänään söisin? Mitäs tänään syötäisiin? Haluatko päättää, jos sulle tuli vaikka parempi mieli? Joo. Mä teen sulle ruoan. No joo. Triplet cheeseburger. Ja customize it. Niin. Juustoa taas vähän lisää. Majonees ihan p***uus. Mä nyt kattelin, että mitä mä saan mäkkärin menusta. Mulla on 10 kaloria käyttävänä. Mä saisin sillä yhden ketsuppipussin 10 kaloria tai 2 sinappia. Mä otan niitä. Täällä löytyy 0 kalorin itemme ja mä nyt uskotaan mäkkärin. Suolassa 0 kaloria. Varmaan höyvettää mua, niin mä otan vähän pari pussia suolaa. Tuli ruokapöytä ja arvatkaa mitä. Niko otti innolla sen sinappia ja ei tullu. Ei näy missään. Skämmet, kot skämmet. Tässä oikein vielä lukee, ei että sinappia. Lukee. Sinappia ja suolaa. Varmaan tänään syödä mitään. Onneksi tuli dietkokis. Niin joo, dietkokis tuli. Oi s***. Sitten kun mä olen syönyt nämä, on syönyt 6650 kaloria.
Kaks tollas sais syö päivässä. Aika, sanotaan, ai tässä on 1000 kaloria. Niin. Niissä donitseissa oli 1000 kaloria. Onhan tää nyt helpompi kuin 6 donitsia. Mitä vittu? Mä olen pikkuhiljaa samassa jamassa kuin Niko. Oksettaa, mulla on huono olo, mua väsyttää, mä en jaksa enää. Tasoissa ollaan Nikon kanssa. Ei mua okseta, mua vaan heikottaa ja särkee päähän ja tuu kaikkeen ja ärsyttää ja nukuttaa. Mutta oikeesti pakko kyllä myöntää. Tää haastetta helpottaa se, että mä oon ollut 2 viikkoa Jenkeissä syömässä roskaruokaa joka päivä, niin vähän helpompi kuin vuosi sitten meidän 10 000 kalorin haaste. Tervetuloa Santerin syömisvideon pariin. Tänään on luvassa Amerikan herkkujen maistelua. Tadaa! Sour Patch. Eli kun tän syön, tästä saan 750 kaloria ja sitten mä litkin tätä mun limpparia. Ja tässä samalla aikaa voisimme tehdä vaikka Q&A-videon, jossa vastaan paljon kysyttyihin kysymyksiin. Kyllä tulee Jenkeistä videoita, kyllä tulee Bajamaja-video, mona on vieläkin kadonnut, ei ole veliä. Syön ei ole loppunut, mutta nyt mä syön. Sen 10 keksiä, ja arvatkaa mitä, niissä oli yhteensä 900 kaloria. Oikeesti. Kelatkaa, 900 kaloria. Mieti, sä voisit syödä päivässä 24 keksiä. Tää pitäis olla ehkä suht helppo. Terve. 2 tuntia myöhemmin, nyt mä aion vihdoin syödä nämä loput oreat. Sen syödä, täällä ei syödä mitään. Nyt on vika torjat syödy. Täällä syödään tai juodaan Diet Pepsi. Nälkä alkaa oleen. Näin. 8450. Sit kun tämä saa litkittyä, siitä tulee 1150. Niin tämän jälkeen 400 kaloria jäljellä. Eli vielä jaksaa. Oi perkele, täällä ruuat leviää. Nyt mä yritän juoda tätä mun litkua niin paljon yköisellä kuin mä vaan pystyn. Tästä lähtee monta mukia. Siitä lähtee. Tervetuloa ennätystehtaaseen. Tässä yritetään uutta Mountain Grafting Suomen ennätystä. Äkkiä mua oikein heikottaa, mä en pysty enää seisomaan. Joo, Niko on alkanut hoputtaa mua, kun se keksi, että heti kun mulla on 10 000 kaloria täynnä, niin se saa syödä taas. Joo, mä keksin sit päivä ohi. Okei, tästä se nyt lähtee. Tässä lähtee, kola Olli. Pohjanmaan kautta. 4. No niin, 1 vielä. Ei pysty liian hapokasta. Meniks? Meniks? Ei. No mene nyt, niin video jatkuu. Ei pysty. Ei se nyt voi sen hankalaisen meidän kalorien laskeminen. Ei hapokasta, ei pysty. Terve. Toi 5 mukillista juomaa oli vähän liikaa, mutta nyt mä aion täällä vessassa väkisin juoda nää loput. Huh. 9600 kaloria. No niin, hyvä. Hyvä, oliko parasta limpparia ever? Pahinta limpparia ever. Se on semmonen, että 31 karkkia vielä syöt, niin sinä puuttuvat 400 kaloria. En pysty. Et voi luovuttaa. Luovutaan. Et voi luovuttaa, kyllä. Mä oikeesti pysty enää, mua oksetaan ihan liikaa. Tää pitäis olla ehkä suht helppo. Ei. Helppo. Ei. Helppo. Ei pysty. Helppo. Ei pysty, on niin hapokas. Halleluja. Päivän paasto on ohi. Five guys. Yhtäkkiä 0-100 videossa tulikin kärsimystä Santerillekin, mutta nyt Nikerissä on saanut se iltapalan. Oliko hyvää? Ootin koko päivän tätä, että saan ruokaa. Arvatkaa mitä tilasin. Just hampurilaisen sandwichin. Sain 2 sandwichia. Ei ollut yhtään lihaa niissä. Kasvis syöjän ruokaa. Niin kuin Niko sanoisi, kyllä harmittaa vähän kun en syönyt loppuun asti, mutta ei harmita onneksi. Harmittaa kun jäi väliin, mutta ei harmita onneksi. Semmonen haaste. Älkää kokeilko kotona, ei ollut yhtään hyvä idea. Ei tää huono olo ei ole varmaan hyvästä. Hei hei! Tuu leikki mun lemmikkiin!